Korja laulaa. Sen tiedät kyllä, tunnet sen, min salannut on mykkä suu. Sun puolees kynnet sydämen, tään kurkoittuu. Vaik en mä katso, sinut nään, jos katson, sitä kestä en. Mä kesken sanaa vaiti jään ja kalpenen. Näit valtiatar vapisin, kun viinimaljan sulle toin, ja viinin maahan läikytin, ah, vitkaan noin. Kuin kätes siirtyy luomiltas, kuin silmäripses raoittuu, kuin aukee surma huulillas tuo julma suu, niin vitkaan kiduttaa sun läheisyytes sydäntäin. Ei autuaampaa kuolemaa kuin kuolla näin. Nyt käske, käärme lammikkoon tai raadeltavaks leijonan, mut yhä julistava oon, mä rakastan. Uuno Kailas.